Tämä on Valtiotar Keijun tarina silleen, miten sitä ei ole koskaan aikaisemmin kuultu. Mä oon ollut lukuisissa haastatteluissa ja mut on kysytty kysymyksiä esimerkiksi, että minkä takia musta tuli domina. Ja en mä osannut vastata siihen rehellisesti niihin aikoihin, että mä oon oikeastaan keksinyt vasta koko homman vähän aikaa sitten, kun mä oon käynyt läpi sitä, että kuka mä oikein oon. Se on ihan totta, että dominan ammatti on mun haaveammatti. Mä oon halunnut olla domina. Mutta se syy, miksi mä halusin olla domina, on oikeastaan se, että mulla oli maailman vallottavin mentori. Hän oli mun mentori 9 vuotta ja mä muistan, kun mä kohtasin hänet ensimmäisen kerran, niin mä en ollut ikinä nähnyt mitään niin jumalaista ja upeaa kuin mitä hän oli. Ja mä mietin, että jos musta tulee joskus edes puolta siitä, mitä hän on, niin mä oon saavuttanut kaiken. Mä sain seurata ihan tosi läheltä hänen työskentelyään ja aina vaan kasvoi se kipinä siihen, että tää on se, mitä mä haluun. Ja 9 vuotta siellä tosiaan olin ja aloitin orjattarena. Mutta se orjattaren työ ei ollut mulle soveltuva. Et jotenkin mä koin sen alistumisen niin henkilökohtaisena, että en mä sitä voinut työkseni tehdä. Et se kävi selväksi hirveän nopeasti ja sitten mun mentori se tarjosi mulle mahdollisuutta kokeilla dominan työtä. Mut nyt kun mä jälkikäteen oon miettinyt sitä mun alkuaikaa, niitä ensimmäisiä vuosia, niin mä pidän itteeni vähän semmosena, että mä oon ollut valedomina. Mä oikeasti ensimmäiset vuodet tein orjana niitä dominan töitä. Mä olin ihan täysin alistuva. Mä luulen, että se miksi musta tuli niin suosittu domina oli se, että mä tosiaan olin alistuva. Mä luin lähtötietolomakkeet 1000 kertaa ennen kuin asiakas tuli mulle. Mä olin joka kerta aivan paniikissa. Mä vaan mietin, että suoriudunko mä tästä, siis pystynkö mä toteuttaa, pystynkö mä antaa sille ihmiselle sen, mitä se on nyt halunnut. Ja se olisi ollut mulle jotenkin ihan hirveä asia, että mä en olisi onnistunut. Yksi sellainen mieleenpainuvin sessio, missä mä tajusin, että oon mä edelleen aika orja, oli sellainen, missä asiakas kusi mun päälle. Ja kun mä mietin ketä tahansa mun kollegaa, ketä tahansa niin sanotusti oikeeta dominaa, niin nehän olisi suuttunut sille orjalle. Ne olisi sanonut sille, että jumalauta, mitä sä teit, että nyt siivoo. Mut se mitä mä tein, oli se, että mä juoksin hakemaan pyyhkeitä ja mä luuttusin ne kuset mun päältä ja lattialta sen asiakkaan edessä. Ja mä en ollut mitään muuta kuin huolissaan siitä, että mitä jos se ei tehnytkään sitä tahallaan, jonka se siis teki. Mut siitä huolehdin, että jos sitä hävettää, että mun pitää nyt jotenkin pelastaa tää tilanne ja pelastaa hänen sessiokokemus. Niin siinä vaiheessa, kun mä olin pessyt sit ne kuset päältäni ja lattialta, niin mä hoidin sen session ihan normaalisti loppuun ja kannattelin häntä siinä. Mä malliopin. Mä yritin tehdä sitä samaa, mitä se mun mentori teki, mutta tietysti toin siihen sen mun oman persoonan. Että kyllä mä loin ne sessiot itse ja toteutin ne, mut siltikin se oli sitä, että tavallaan mä koen ehkä, että mä tein niitä sessioita mun mentorille. Mulle oli aina hirveän tärkeää, että hän on tyytyväinen siihen, että mitä mä oon tehnyt. Ja aina kerroinkin hänelle, että miten sessio oli mennyt ja toivoin häneltä sitä palautetta. Ja kyllä mä semmoisen opin sain, mitä varmaan monikaan Suomessa ei ole saanut. Että oli ihmiset sit mitä mieltä vaan tästä mun mentorista, niin hän on huikea, ammattitaitoinen. Sellaista mielikuvitusta ja luovuutta en ole nähnyt
enkä tuu varmaan näkemään. Ja kaikki, ketkä tuntee mut niiltä ajoilta, niin tietää, että mun sessiot oli semmosia, niin kuin, kun mulla olisi ollut semmoinen oma orkesteri ja mä olisin yrittänyt soittaa joka helvetin soitinta itse. Että mä vaan säntäilin paikasta toiseen ja niin kuin yritin vaan kaikkeni. Niin kuin, mä luulen, että tosi monille, jotka on alusta asti ollut mun asiakkaita, niin on vaikea kuulla se, että mä koin, niin kuin, tai koen tällä hetkellä, että olin niin kuin orjana siinä, enkä suinkaan dominana. Valtiotar Keijun varmaan semmonen paras markkinointikikka oli muodostaa sosiaaliseen mediaan kuva sellaisesta bilekeijusta, semmosesta kyltymättömästä naisesta, joka koko aika vaan saalistaa jotain miehiä ja jolla on koko aika vähän haku päällä. Mut sehän ei ole niinku millään tavalla totta. Et oikeesti mun koko ura ei olisi edes mahdollinen, jos mulla ei olisi ollut siinä siis 9 vuotta aviomies. Mä oon niin kun suurimman osan mun urasta ollut naimisissa. Ja siinä kun mä oon postaillut näitä tonne someen, niin mun aviomies on ollut sohvalla mun vieressä. Ja ollut silleen, että jaha Keiju, taas tällaista. Että me ollaan niinku vähän yhdessä ihan naureskeltu silleen, että kuinka tavallaan feikki tietyllä tapaa se Keiju siellä somessa on ollut. Mutta hän on ollut mun tuki ja turva. Hän oli aina paikalla, kun mua itketti ja maailma potki päähän. Ja hän oli se, joka niin kun sanoi, että totta kai sä voit tehdä omilla kasvoilla ja anna mennä. Ja jos toi on sun haave, niin mä oon tässä. Et jos mä olisin ollut yksin, niin mä en olisi ikinä uskaltanut tehdä tätä kaikkea. Et en mä taaskaan, niin en halua sanoa, että mä olisin täysin feikki siellä somessa. Et varsinkin niin viime vuodet, mitä mä siellä on ollut, niin kyllähän mä oon niin rehellinen ja kaikki ne erityisesti hölmöilyvideot ja niin kuin mitä mä kavereitten kanssa teen ja tämmöistä, niin kyllä se on niin kuin ihan aito minä. Mutta toi oli niin kuin ihan semmoista tietosta, että tavallaan mun ajatus oli, että jos mä oon semmonen koko aika kiimanen ja etsin mukamas jotain, niin se houkuttelee asiakkaita ja niinhän siinä kävi. Multa on somessa kysytty varmaan noin 1000 kertaa, että millainen on sun aftercare. Ja sit mä oon vastannut siihen jotain, että no mä menen saunaan ja laitan kasvonaamion. Mutta totuus tässäkin on se, että mun aftercare useimpina päivinä oli sitä, että kun mä menin kotiin, niin mun aviomies oli laittanut mulle ruuan valmiiksi. Ja sen saunan sinne päälle. Ja mä sain jalkahierontaa. Ja siis hän oli semmonen, nyt hän ei enää asu minun kanssani, mutta hän oli just semmonen, että joka ikinen päivä, kun mä heräsin, niin hän muisti kertoa mulle, että mä oon upea. Et mulla oli kyllä niin kuin ihan käsittämätön tuki ja erittäin hyvä aftercare. Aviopuolison lisäksi niin mulla on tietysti ollut kaikki Venomin tyypit tässä tukena, mutta erityisesti Evilia. Ilman häntä en olisi selvinnyt yhdestäkään kohusta eteenpäin. Ilman häntä mä olisin varmaan heittänyt hanskat tiskiin jo aikoja sitten. Ihmiset ei tiedä sitä, että mäkin oon välillä, siis mä oon ollut täällä niin poikki, että mä oon vaan huohottanut tuolla lattioilla ja ollut sillä, että mä en jaksa enää. Mä en jaksa vihaa, mä en jaksa sotia, en yhtään mitään. Niin Evilia on muun muassa tullut tänne ja ollut silleen, että hei, haluut sä, että mä teen sunkaa sun tämän päivän sessiot? Että mä voin tehdä ilmatteeksi sunkaa duoja, jotta mun ei ole tarvinnut perua mun asiakkaita. Sitten jos mennään ihan tän Venomin eli entisen Velvetin tarinaan, niin se on oikeasti aika hauska, että silloin kun mä lähdin sieltä mun ensimmäisestä sessiopaikasta, niin en mä oikeasti tiennyt, että aionko mä jatkaa enää sessioimista.
Tai ainakaan tällä mittakaavalla, mitä mä sit aloin tekee. Mut jotenkin siis mulla oli sellainen harhainen mielikuva, että kun mä lähden sieltä, niin että me silti pystyttäisiin jollain tavalla olemaan kavereita. Ja bisnesnaisena hän ei todellakaan ajatellut näin. Ja koen, että ehkä hänelle se maailma oli semmoinen mustavalkoinen, että jos et ole niin kuin täysillä mun puolella, niin sit oot mua vastaan. Joten hän ei todellakaan halunnut jatkaa mun kanssa kaveruutta. Ja no, tietyllä tavalla ymmärrän sen ja en kanna tästä kaunaa. Mutta jotenkin tietysti se paikka, se oli ollut mulle semmoinen toinen koti. Ja mä oon koko elämäni vähän harhaillut siellä täällä ja halunnut kuulua johonkin joukkoon. Ja se oli ainut joukko, missä mä tavallaan olin pysynyt tosi monta vuotta. Et mä oon aikoinaan ollut jossain pin-up-mallitoimistossa ja siellä pin-up-mallitoimistossa mä ajattelin, että nää on mun ihmisiä, me ollaan ikuisesti yhdessä. Ja ei se mennyt niin. Sitten mä hurahdin Method-putkistoon, olin kehonhuoltopiireissä, pilatespiireissä ja mä ajattelin, että no nää on mun tyyppejä. Mutta hehän käänsi mulle selää ja lynkkas mut ihan täysin, kun he kuuli, että mä teen myös dominan hommia. Niin ei sekään ollut se paikka, mihin mä kuuluin. Niin sit tavallaan, kun mulla tuli tilaisuus perustaa tää paikka, niin ehkä, no mä olin vihainen mun mentorille, kun mä menetin hänet ja jouduin luopumaan niin kuin siitä kaikesta, mikä mulle oli tuttua ja turvallista. Et mä olisin halunnut siellä jatkaa vaikka jonain bileapuna tai jotain, mut siihen ei ollut enää mahdollisuutta. Niin sit kun mä sain sen mahdollisuuden luoda tän, niin mä ajattelin, että okei, että mä oon siellä mun entisessä sessiopaikassa, että mä oon tutustunut upeisiin kollegoihin ja näistä mä en niin kuin ainakaan luovu. Et jos mä nyt perustan tommosen studion, niin ehkä ne sit pysyy mun elämässä, eikä hylkää mua. Et mulla on ihan hirveän paljon sellaisia hylkäämisen kokemuksia elämässä. Ja jotenkin niin kuin oli silleen, että no hei, nyt mä luon oman paikan, oman yhteisön, sieltä mua ei potkita. Kaikista näistä kohuista, mitä tässä nyt tuli sitten tänä aikana, kun mulla on ollut tää Venomi, niin mä sain huomata, että mulla on ihan törkeän paljon tukijoita. Siis aina kun jotain kauheat tapahtui, niin mun ystävien lisäksi myös ihan tuntemattomat ihmiset osoitti mulle tukea tuolla sosiaalisessa mediassa ja joka puolella. Ja siinä vaiheessa mä tajusin, että okei, ehkä mä oon sit luonutkin jotain. ja se, mitä mä oon luonut, ei oo tää paikka, vaan se on jotain paljon suurempaa. Et meillä on tietynlainen yhteisö. Ja se, että oot sä sitten täällä näin venomittarena tai et, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Et jokainen voi olla niin kuin venomilainen tai Pierulandian täti tai keijunkaartilainen, jos haluaa. Et siihen ei ole mitään muita edellytyksiä kuin se, että on yhteisöllinen ja menee asioihin rakkaus edellä. Se on niin kuin se perintö, mitä mä haluan jättää. Muistetaan rakastaa toisiimme ja ei jätetä ketään yksin.